No niin, Hanna, pidät silmät kiinni ja nyt vielä käydään tämmönen pieni keskustelu tässä. Tämä eilen oli vähän hankala päivä siinä mielessä. Se kävi aika monta kertaa läpi tätä, kuinka sä et halua missata Ruotsin laivaa. Ja sä missaat Ruotsin laivan. Se oli pakko me ottaa, koska me tarvittiin nämä päivät vapaaksi sulle. Että me ei olla nyt ihan nyt niinku Ruotsiin menossa ja ei tämä nyt oikein verrattavissakaan kyllä Ruotsiin. Mutta se oli... Mä oon pahoilla, meillä ei ollut mitään muuta keinoa Hanna niinku tätä ilmaista sulle. Tää on niinku taas tällainen, että haistetaan paskatyyppinen. Joo, mä olen pahoillani Hanna tästä. Ne laput, mitkä sun kädessä on, ne kertoo sulle, mihin sä oot menossa viettämään sun polttareiden loppuaikaa. Ja mielestäni tää oli vaan niinku sun näköinen paikka kuitenkin, vaikka tää nyt ei ollut sitten Ja mitä sä oot? mitä sä nyt olit niinku... Joten nyt sä saat avata silmäs. Kai oikeesti kusettimaan me ollaan menossa sinne Ruotsiin. Avaa silmäs. What? Ja nyt sulla on ne laput kädessä. Ja niistä sä tiedät, mihin sä meet. Ei tää ole todellista. Nyt oikeesti lähdetä mihinkään. Kyllä me lähdetään johonkin, mutta me ei nyt lähdetä Ruotsiin. Se pitää nyt selvittää, mihin sä oot lähdössä. Paniikki! No joo, A ollaan. 95B. Onhan tää nyt ihan helvetin siistiä, jos me mennään johonkin. Mikäköhän on se... Muista se rajallinen määrä kuvia, jossa silleen niinku... Sä voit poistaa näitä. Joo, mutta kun sulla loppuu kuvat ja mulla on kortti tuolla noin, niin nyt... Missä me ollaan? Odota sitä oikeeta ilmettä. Tai sitten tuolla jos oli Kittilä. Se olisi ihan mun näköinen paikka. Missä helvetissä täällä on joku B? Mitä on B:tä? Vähän aina vaihtelee sitten, siellä on välillä eri. Pitäisikö kyllä mennä niin jotenkin päin järjestyksessä? Ei. Siis nuo laput, joo. Niin. Niillä on järjestys. Haluatko sä, että me otetaan sua lappujen järjestyksen kanssa? Auttakaa. Mä en osaa. Tää on ensimmäinen. Tää on toinen. Okei. Okay. Ne vaihtuu tosiaan. Mä voin kertoa, milloin se näkyy siellä. Mä niinku kelaan tossa. Että Nyt näkyy siellä. kummassa päässä. Jaa, se meni jo. Missä se oli? Mä näin sen. Joo, katsotaan, se tulee uudestaan. Se voisi olla Lontoa. Se voisi olla kyllä Pariisi, se voisi olla Viinikin. Ja there it is. Otetaanko me aika? Tää kestää Joo. näköjään. Se on siinä 7 ja 8 välillä. Kiitos. Kuinka mä voin olla niin kuin näin? Mä olisin tarvinnut varmaan sen patterin oikeasti sitten. Oota, se ei nyt näy. Se näkyy seuraavaksi. Jep. 7 ja 8 välillä, Hanna. Kato kellonaikoja. Ai 7-2 välillä niinku No niin, joo. Kato. Mä oon 8. Nyt se ei taas näy. Tää on tosi pitkä Se näkyy video. seuraavaksi. Nyt. Näit sä sen? No, kato näki. Et sä Tää on ihan kuin joku, mikä Niin se... siis näit sä sen? Ei vieläkään. Ihan kun mulla olisi joku lapsi tuolla ja sit joku toi kätilö sanoo, että Rachel. Rachel, I can't see it. Tästä tulee. Autetaanko me yhtään? Auttakaa nyt toista. Siinä. Siis Lontoo. Ette helvetti on tosissaan, että me oikeesti mennään Lontooseen. Hanna, sä pääset jatkamaan sun polttareita Lontooseen.
Tää on paljon parempaa kuin mennä naimisiin. Sanohan, kun ei ole mennyt naimisiin. Mut me ollaan pahoilla, että sä et pääse Ruotsin laivalle. Okei. Oot sä nyt hirveän pettynyt, kun sä et pääse Ruotsin laivalle? En mä nyt kauheasti. Lontooseen. Me viedään sut Lontoos. London baby. London baby! Onko se oikeesti London baby vai joku kiertoreitti baby? London baby. We have tickets. Oliko se hankalaa? Meillä on sellainen tehtävä, tai itse asiassa meillä kaikilla, että nyt kun meillä on käsikartta, niin noi nesteet. Nesteet meidän pitää käydä tuolla laittamassa vielä, mutta me mennään. Hyperventilaatiopussia. Ei, tää on vaan niin ihanaa, siis oikeesti. Me tiedetään. Kyllä me tiedetään. Okei. Mennään. Nyt mennään. Mulla nyt heti iski huoli, että toi painaa ihan 100 varmasti enemmän. Ei 10 paina, kiloa. kun mullakin painaa se 10 kiloa silleen, kun se on 23 kiloa saa painaa. Okei. Ja mulla on täällä